Morjesta! Moro! Sä sait hei päivän ensimmäisen kala. Kyllä. Onnittelut. Kyllä. Kiitos. Tuleeko käytyä paljon pilkillä? Nyt on vähän vähemmän käyty, mutta kyllä mä yleensä koita käy kerran kaksi talvessa. Loistavaa, loistavaa. Kyllä se huomasi, että sulla tärppikäsi on kunnossa ja kyllä hereillä silti joutuu vähän olla. Kyllä, kyllä. Aivan huikea. Hienoa, kun pääsitte. Ja keli on upea, vaikka vähän liukas on jää. Joo, hienot puitteet. Onko sulla muuten antaa jotain vinkkiä ihmisille, jotka lähtee ekoja kertoja pilkille? Millaisen kalan saa? Rauhallisuus. Pitää olla kärsivällisyyttä. Ja sitähän tarvitaan ihan työelämässä kotonkin, sitä samaa taitoa. Kyllä, kyllä. Että on kyllä monipuolinen opettava harrastus. No niin, nyt on kalaa kaikille. Aivan mahtava. Yes. Onnittelut. Kiitos. Koska viimeksi pilkillä? Siitä on kyllä monta vuotta. Aivan huikea. Ehkä jopa kymmeniä. Aivan huikea. Oikein niin kuin pannukarkea. Hei, loistavaa. Se kannattaa viedä kotiin tuo ja otetaan fileeksi. Mä pistän sen sulle eräksi ja jatketaan tästä. Hyvää päivää. Tervetuloa Merikarvialle. Te olette Porista tullut ja edustatte Fifloniin. Mitä te teette? No, Fiflon lautasliinatehdas, niin me valmistetaan lautasliinoja ammattipuolelle, ravintoloille, kahviloille, hotelleille sekä sitten ammattikeittiön pyyhintäliinoja. Aivan huikee. Tiedätkö, kato, me ollaan onnellisia, että te olette tullut ja eniten mieltä lämmittää se, että te olette lähtenyt koko porukalla ja haluatte hei ottaa teidän henkilöstö huomioon. Ja tää ei ole ihan normaali, että lähdetään yhtäkkiä pilkille ja tänne jäälle kellumaan ja elämystä ja teillä on ollut kehittämispäivä. Miksi omaa henkilöstöä on hyvä kehittää? No siis henkilöstöhän on yrityksen suurin voimavara. Ja yritys on ihan tasa yhtä taitava ja hyvä kuin se henkilöstö on. Ja henkilöstö taas viihtyy työssään silloin, kun sillä on hyvät työkalut ja hyvä työilmapiiri ja kulttuuri. Ja sen takia henkilökunta on meille niin kuin kaikkein tärkein voimavara. Ja meillä on tapana, että me tullaan kerran vuodessa aina jonnekin yhdessä miettimään asioita ja meillä on erinäköisiä teemoja. Ja tänä vuonna meillä oli työhyvinvointi ja tuntui kivalta, että jos me tultaisiin nyt tekemään jotain vähän erilaista kuin edellisin vuosina ja hei, tää on nyt sitä. Aivan huikee. Hei, meillä mieli lepää ja me nähdään teistä, että on vähän erilaista ja tätä pitää työelämässä välillä ollakin. Ja hei, lämpimästi tervetuloa ja jos vaan joku hei jotain tuo tarvii liinaa, nessuu pyyhettä, niin teiltä sitä saa. Kyllä, ilman. Aivan huikee, hieno homma ja toivotaan, että Ahti vielä palkitsisi tämän päivän. Onko sä ottanut yöläppäri mukaan jäälle? Kyllä. Tällä ei mä töissäkin teen. Mitä tällä tehdään? Se on kuulemma TV-ohjelma. Selvä. Mitä se näyttää? Se näyttää, tuleeko kala mun lähelle. Okay. Siinä on tosiaan kaikuluotaan ja se näyttää hei pohjasyvyyden ja sit siellä pilkki pomppii ja jos on kala, niin se näkyy siellä. Minkälainen pilkkikokemus sulla? No kuha tuli ja. Tuli? Tuli. Aivan huikee hei. No se kannatti lähteä. No kannatti. Viimeksi 15 vuotta sitten. Kyllä on hieno, kun teillä työnantaja on halunnut teidät tänne tuoda. Ja mehän mielellään teidät otetaan. Ja kyllä mä uskon, että te saatte tästä päivästä. Täällä tulee ne vanhat muistot mieleen. Kyllä. Ja pilkkiminen rauhoittaa. Ja joskus se ennen vanhaa, niin ei se ole tänä päivänäkään yhtään se helpompaa. Että pitää olla sitkeä. Ei. Just se, ajan kanssa. Just näin. Ja sitä, se on muuten kortilla aika lailla tänä päivänä. On. Tuntuu, että on sitä kiirusta, mutta tänne kun lähtee ja sitä tyhjää reikää tuijottelee, niin kyllä siinä niin kuin henkinen pääoma kasvaa. Kyllä, aivan samaa mieltä. Ja ei tuli sitten lain mieleen tehdä tällaisia. Että kiitollinen siitä, että työnantaja antaa mahdollisuuden. Aivan huikee. Mikä sun työtehtävä on? Mä oon servettikoneen kuljettaja. Loistavaa. Elikkä tänä päivänä, jos on aihetta iloon tai suruun, niin sä oot se mies, joka takaa sen, että se kyynel jää sinne paperiin. Kyllä. Aivan huikee, hei. Virkistyspäivän parhautta. Tätä. Onneksi olkoon. Kiitos. Mä näin heti alussa, että sulla on tärppikäsi kunnossa, sä pidät niin herkästi vavasta kiinni ja siinä on lopputulos. No niin. Aivan huikee, onnittelu. Pistetäänkö kasvamaan? Voidaan päästä kasvamaan. Niin. Eihän se ole pahasti huulesta. Ei, elikkä. Päästetään. Siinä on tommonen pieni morri ja tossa on liukupilkki. Ootko ennen käyttänyt? En koskaan.
No niin, hienoa. Tota pyrstöä vähän. No niin. Se mitä. Koska oot viimeksi käynyt pilkillä? No, kyllä on 4 vuotta aikaa. No niin, mutta kyllä hyvin on sulla muistis. Kyllä kai. Muistis. Kyllä se siitä. No, se. Kyllä tämä no niin. Te teette kalastusoppaan elämä helpoksi. Eihän me mitään osata, vaan taitavat asiakkaat tekee meidänkin päivä. Kyllä. No niin, just. Se vaahdilla oli vara palkita. Kyllä. Jätäkö tuo avanto vai meneekö soppaa? Kyllä se saa mennä takaisin kasvamaan ensi vuoteen. Ei mitään, se on isompi silloin sitten. Niin. Onnittelut. Kiitoksia. On huikee hei. Sieltä se vaan. Ahven nasautti ja tänään kelpas. Tää on niinku luonnollinen eväs. Joskus, siis sehän syö pikkukalaa. Sä sait se tällä kertaa ylös. Mitä tehdään? Päästetään takaisin, se kasvaa sieltä isompana ja tuo. Aivan huikee. Koska sä oot viimeksi pilkkinyt? No kuule, 20 vuotta on väliä. Että tää oli ihan huikee. Aivan mahtavaa. Ja tästä jää ei pitkäksi aikaa semmonen fiilis. Tää ehkä sitten helpottaa, jos miettii, että mitä tekisi, niin lähtis kokeilemaan uudestaan. Ei tää niin vaikee tuo. Kyllä. No nyt on heti pannukarkee. Lämpimät onnittelut ja kiitos. Sama viehe, sama pyytäjä. Kyllä. Aivan huikee. Sille kelepäs sama. Ja haluatko sä tämän viedä jo kotiin? No sen mä voisin viedä. Pistetään se eräksi ja tuolla on hei meillä hyvät ohjeet. Annetaan sulle kuinka se valmistetaan. Jes, kiitoksia. Penkki katos. Penkki lähti alta kun tuli näin, niin se aivan saali. Aivan viimeisen päälle. Tätä me tultiin hakemaan ja siinä se nyt on. Siinä se on. Aivan huikee. Katoin hei. Jo päivän toinen. Aivan huikee hei. Ai. Tää on niitä elämyksiä, että tuo... No niin. Näitä pitää päästä kokemaan. Niin se sitkeys palkitaan. Oho. Aivan huikeeta tekemistä. Mä olin ihan varma, että sä saat kalaa. Sä oot niin sitkeä kaveri. Ei edes 10 tuntia mennyt. Tässä on huikee, kun tässä on veljekset ja sä sait jo. 7. Oliks sä vaan niinku vieraskoreet, et sä heti halunnut ottaa? No kato, tää etyyn antaa pikkuveljen vähän se ensin esittää, niin voi sitten näyttää, miten oikeesti homma toimii. Aivan huikee, sieltä se vaan tuli. Onnittelut. Kiitoksia. Sieltä se vaan ahven nousi. Niin kuin kova yritys, niin kyllä siitä nyt jotain saadaan. Aivan huikee. Koska ai, viimeksi vitsi. Pilkillä? Kyllä siitä on aika pitkä aika. Puhutaan 10 vuosista, mutta kyllä tää on toi sen arvostaneen. Sitkeys palkitaan. Tästä syö koko perhe pitkään. Kyllä se näin on. Päivä teema oli pilkintä ja pelastuspukku kellunta. 2 jäi vielä ja siellä se on. Siinä! Kyllä se siinä on. Useampi sentti on. Aina kannattaa lähteä. Aivan huikeeta. Ei sovi luovuttaa. Se alkaa viimeiset valosat tunnit olemaan käsillä. Ja tiedä vaikka ahvenparvi vielä tulisi paikalle. Ei tiedä.